kuvaa. Arvoisat katselijat. Olemme Aleksin kanssa lähdössä pannuhuoneeseen. Hups, meillä on taas öljy tästä talosta loppu. Älä nyt ittees, Telo. Hei, nyt mennään. Onkohan tää nyt tuotu sinne? No niin! Älä nyt! Tää on pinkä tonne ympärille. No ne tuntuu olevan kyllä. Mä leikän. Tuunko? No. Jaha, ne aukihan se on jo. Se on. Saakin olla auki. Katsotaan, onks täällä. Kyllähän täällä on pitkä. Mutta kyllä se taas palaa. Kyllä tuolla liekki näkyy. Onks täällä öljyä enää näissä kanistereissa? Kun toi on jotain paskaa, tossa ei oo mitään, tossa ei oo mitään. Niin, mutta kun musta tuntuu, että se ei oo polttoöljyä, kun se ei pala. Nyt katsotaan, onks tän tuotu. Tässä ei näy mitään. Ei näy, täällä ei oo paloa ollenkaan, ei siinä näy pönttöjä. Älä metsi, niin siellä on ihan pimeetä. Ei siellä. Mä liukun tuohon liukun. Niin, se on tullut liukumalla alas. Ei muuta, sä haluaisit mitään hiiliä tänne. Tää rupee, tää on ihan loppu. Tänne pitäis nyt sitten. Siinä on mun työkalut. Kyllä tää nyt taas palaa, mutta. Ei se, anna sen letkun olla siellä pohjassa. Hei! Niin, nyt kun sammu liekki. Nyt syttyy, kun sä. Nyt se taas imee. Mutta saisit tuoda lisää sitä. Älä! No! Onneksi se kaikki bensa tulee? Ei, toi on lämpesivaraaja tossa. Eikö se on tuolla ulkona maan alla? Se tulee tuolta tuollaista putkea pitkin tänne letkuun. Tännehän sais tietysti, kun laitet, ois puita, niin puulämmitys. Ei meillä on puita! No ei, nyt ei se ruveta niitä hakemaan. No, täytyy laittaa tuo kanisteri silleen, että se imasee viimeisetkin tipat sieltä. Sillä se talonmies kohta tuo. Näihin kuviin päätämme täältä. Näetkö sinne? Täytyy laittaa joku puupalikka sinne alle, että se on ottaa ihan kaiken öljyn. On tää kyllä yhtä perkeleettä. No, lopetellaan näihin ja katsellaan kohta taas. Se on moro.